Tervehdys kaikille. Minä olen Mäkirannan Kimmo ja nyt seuraavaksi olisi tarkoitus kertoa teille hiukan, mistä operaatio Karussa Lapissa miljoona askelta haltille sai alkunsa. Mun oma sairastuminen tapahtui vuonna 2011 ja ennen virallista diagnoosia mulla oli jo pieni aavistus siitä, että mulla saattaisi olla MS-tauti. Silloin mä otin selvää taudin perusasioista erilaisten keskusteluryhmien kautta ja sain valtavasti apua sieltä omaan jaksamiseen, informaation saamiseen ja myös siitä, että välttämättä tulevaisuus ei olekaan niin musta, mitä voisi äkkiä kuvitella. Niinpä nyt kun on kulunut 6 vuotta, niin mulla on itsellä halu antaa oppia juuri diagnoosin saaneille potilaille, joilla varmasti se mieliala on aika alhaalla, mutta oman 6 vuoden taistelun jälkeen voin kertoa, että se saattaa muuttaa elämää myös positiiviseen suuntaan. Itsellä oireet oli alkuun varsin voimakkaat ja piti käytännössä opetella uudestaan kokonaan kävelemään, mutta nyt 6 vuoden jälkeen kunto on erittäin hyvä ja voisin melkein sanoa, että olen fyysisesti paremmassa kunnossa kuin silloin ennen sairastumista. Se, mistä tämä koko meidän operaatio sai alkunsa, on se, että me halutaan näyttää, että MS-taudilla voi olla myös valoisampikin puoli. Niinpä me 4 ollaan nyt Karu Survivalin avustuksella lähdössä elokuussa kohti Haltia patikoimaan. Reissu ei tule varmasti meille olemaan helppo ja silti me halutaan kuitenkin näyttää se, että sairas ihminenkin pystyy toteuttamaan omia unelmiaan. Tärkeintä on se, että niistä unelmista otetaan kiinni ja niitä lähdetään toteuttamaan heti, kun se kaikki on mahdollista. Tämä juttu tulee olemaan meille kaikille 4 potilaalle ja toivottavasti myös Karu Survivalille merkittävä asia, joka saa huomiota. Ja me toivotaan, että kaikki täällä ryhmässä kävijät jakaisi informaatiota tästä meidän operaatiosta eteenpäin, jotta me saataisiin julkisuutta ja huomiota sille, että ei pidä antaa haaveille periksi, vaan lähteä toteuttamaan rohkeasti niitä. Nyt me 4 ollaan Mikon avustuksella lähdössä toteuttamaan meidän haavetta. Kiitos siitä, että seurasit meitä ja toivottavasti palaat jatkossakin meidän ryhmän sivuille.